Näin olen tohtori Pekka Tuttava Näennäisyyden instituutista eli Global Innovative Toijala. Ja me käydään ohjelmasta poiketen pari tuntia läpi perusasioita. Sen jälkeen me vetäydytään soluihin, käydään Raksilassa yhdessä yksiössä. Tullaan takaisin, puretaan solut ja sitten parin tunnin johdannon jälkeen me mennään niihin innovatiivisiin ratkaisuihin tai ratkaisuihin, joita me ollaan tutkittu nyt Turku 2011 kulttuurikaupunkia 6 kuukauden ajan, niistä pelkästään 4 kuukautta ylitöinä. Eli te tuutte saamaan ihan huippuinstrumentin omaan toimintaympäristöön. Sitten mä huomautan, että kaikki täällä puhuttu, piirretty ja kerrottu tentitään ensi elokuun 4. päivä Toijalassa, että yritetään olla skarppina vielä tässä vaiheessa juhlailtaa. Ja mähän työskentelen pääsääntöisesti älykkäiden ihmisten kanssa, että ilo olla täällä teidänkin joukossa. Tämähän on sit abstraktista piirtämistä, eli mähän en tietenkään piirrä kaikkia tähän, vaan nämä on symboleja, jotka aukeaa sit viimeistään taksijonossa tai muutaman viinilasin jälkeen. Täällä alkuun me piirretään aina kevyellä ranteella aurinko, 3–4 vapaalla ranteella tehtyä auringonsädettä. Tarkkasilmäiset huomaa eturivissä ja kuiskimalla saa välittää tietoa takariviin ja reunustoille, että auringonsäteitä on 4 tässä. Mutta mä käyn usein myös kosteissa tilaisuuksissa, niin kuin tääkin tiettävästi tulee muuttumaan sellaiseksi. Ja kun tällaisen illan jälkeen tullaan Toijalaan tenttimään, niin siellä usein väitetään sinnikkäästi tenttitilanteessa, että tässä on 1 paksu auringonsäde. Sen takia mä laitan nyt pari apuviivaa tähän, että me ymmärretään tentissä, että nämä on auringonsäteitä. Tämän jälkeen me mennään jo jouhevasti eteenpäin ja piirretään vähän muuttolintuja. Niiden aikahan on nyt käsillä. Tässä on kuvissa 3–4 kappaletta muuttolintuja. Tässäkin tarkkasilmäinen huomaa, joka ei ole kotona ottanut pohjia, että lintuja on 3 kappaletta. 4. on täällä. Mä piirrän heti, kun se tulee kuviin. Eli tässähän on töyttöhyyppä, väesträkki ja punatulkku. Nämä on kaikki tihentymälintuja, eli ajan puutteen vuoksi mä en tietenkään piirrä koko populaa, joka täältä lähtee. Et muutenhan me istutaan täällä vielä pääsiäisenäkin. Eli tämähän on otos isommasta kokonaisuudesta. Ja kun ne kyseiset linnut lähtee Keski-Eurooppaan talvehtimaan, se on täsmälleen tohon suuntaan. Se merkataan näin. Tää on EU-hyväksymä, meidän kehittämä symbolimerkki. Voitte vapaasti käyttää omissa työpisteissänne. Tää on copyright-vapaa. Ja kun ne kyseiset linnut tulee Keski-Euroopasta takaisin tänne Skandinaviaan pesimään, se merkataan näin. Eli nehän menee edestakaisin niin kuin föri toispuolella jokkeen ja tällä puolella jokkeen ja vaikka minne päin jokkeen. Tämän jälkeen mennään taas jouhevasti eteenpäin ja piirretään vähän, missä nämä kyseiset linnut talvehtii Keski-Euroopassa. Eli tässähän meillä on Visby! Visbyhän on saari, niin kuin me kaikki hyvin tiedämme. Tää on merialuetta täällä. Toijala Global Innovative yksikön kanssa me oltiin 4 kuukautta kytkimässä täällä saaren eteläkärjessä. Ja meidän mielestä aika paljon töyttöhyyppiä pörräs tällä alueella. Me oltiin myös 2 viikkoa kyykyssä täällä, 3 viikkoa kyykyssä täällä. Ja niin kuin merkinnöistä huomaatte, meidän mielestä siellä ei ollut juuri ollenkaan töyttöhyyppiä. Eli ne on aina saaren eteläkärjessä, mikäli se jotain kiinnostaa. Ja huomautan vielä, että syytä, että kiinnostaa. Kaikki täällä puhuttu, piirretty ja kerrottu tentitään ensi elokuun 4. päivä Toijalassa. Huomatkaa yhdellä hengityksellä koko lause. Tämän jälkeen mennään taas jouhevasti eteenpäin.